Juhani Hintikka, Comptelin kasvu pysähtyi nollatasolle kolmannella neljänneksellä. Minkä takia kasvu tyssäsi? No, tietysti täytyy muistaa, että kysymyksessä vain yksi kvartaali, mutta että faktuaalisesti meidän latinalaisen Amerikan projektit ei edennyt siinä tahdissa, kun me odotettiin. Ja tämä oli oikeastaan pääsyy. Meillä oli -18% vuoden takaiseen verrattuna. Oliko muilla markkinoilla sitten kysyntä ihan normaalilla tasolla? Voisi sanoa näin, että meillä oli tiettyä viivästymistä Aasiassa, mutta me pidetään sitä kyllä tilapäisenä. Ja tietysti ollaan hirveän tyytyväisiä siihen, että tulos parani kuitenkin merkittävästi viime vuodesta. No, loppuvuosi on teille tärkeää aikaa uusien tilausten klousaamisen kannalta. Miltä tuo myynnin kanta näyttää tällä hetkellä? Ehkä myynnin hankekanta näyttää ihan vahvalta, että me ollaan kyllä ihan luottavaisia tulevaisuuden suhteen. No, Forward-tuote. Kerroitte alkuvuonna, että teillä on kaksi isoa asiakasta neuvotteluissa, toinen Afrikassa ja toinen Aasiassa. Aasian sopimuksen te olette jo klousannut, mutta missä tämä Afrikan diili viipyy? Kyllä on edelleen, ja niitä on itse asiassa hieman useampikin, jotka on aika aktiivisessa neuvotteluvaiheessa. Toivottavasti pystytään kertomaan niistä mahdollisimman nopeasti. Okei. Entäs sitten tämä ensimmäinen asiakas, Robi, minkälaista palautetta asiakkaalta on tullut tästä Forward-tuotteesta? No, Robi on ollut hyvin mielenkiintoinen monessakin suhteessa, että tietysti moni potentiaalinen muu asiakas odottaa näitä tuloksia ja me tietysti anonymisoidaan ne, mutta käytetään tietysti niitä niin kuin tietyssä määrin myös todisteena siitä, että minkälainen vaikutus me voidaan tehdä operaattorin liiketoimintaan. Meillä on alustavia tuloksia nyt sitten näistä Robin asiakkaista ja siellä on muutama todella mielenkiintoinen indikaattori. Yksi on se, että mikä on ollut meidän positiivinen vaikutus tilaajakohtaiseen liikevaihtoon ja tällä hetkellä se on yli 100% niillä tilaajilla, jotka käyttää tätä meidän applikaatiot. Erittäin merkittävä. Toinen sellainen mielenkiintoinen indikaattori on tämä, että kuinka moni asiakkaista siirtyy ensimmäisen ilmastarjouksen jälkeen maksavaksi asiakkaaksi. Ja tämä meidän niin sanottu free to pay conversion on 2/3. Eli 2/3 siirtyy ja se on myöskin tietysti tosi positiivista. Vielä loppuun varmistuksena sijoittajille, eli jos te saatte uusia diilejä ja asiakkaita Forwardille, niin tullaanko niistä tiedottamaan sitten erikseen? Tullaan tiedottamaan. Toki tietysti täytyy tässä yhteydessä sanoa, että meidän tiedottamiskäytäntö nyt seurauksena EU:n regulaatiosta muuttuu hieman toisenlaiseksi. Me ollaan siitä tiedotettu erikseen, että kannattaa käydä katsomassa, mutta että ehkä lyhyesti voisi sanoa näin, että pörssitiedotteiden lisäksi kannattaa seurata myös lehdistötiedotteita jatkossa. Kiitos, Juhani. Kiitos.